Niin Teemu, tässähän tämä vaha kabinetti on. Päivää. Oletteko vielä avoin? Kyllä. Ehdimme vielä kierrokselle. Kyllä. Betonisi tässä kaksi, aikuinen ja lapsi. Aikuiset 85, lapset 75. Ai se on niin paljon. Ne ovat todella aidon näköisiä. Todellako? Kyllä. No, ehkä me tämän kerran Teemu. Kerranhan se vain kirpaisee, niin kuin sanotaan. Ja se tekee 160 markkaa. Kartta ja hieman esitteitä. Portaat ylös ja oikealle. Löydätte varmasti. No niin, kiitoksia. Niin. Kartan mukaan ensimmäisenä täällä on Urho Kekkonen, valtiomme entinen päämies. Kekkonen sanottiin Teemu radiossa silloin, kun minä olin sinun ikäinen. Ja tämä tässä vieressä on... Itse joku kauhea läski. Leonid Brezhnev, naapurivaltion päämies. Muistelisin kyllä, että Leonid Brezhnevillä olisi ollut hieman paksummat hiukset, mutta muistan väärin. Ovat erittäin näköisiä, täytyy sanoa. Mä näen eteenpäin tuolla, mutta tulepa. Varmaan räpäyttää. No niin, ja seuraavina meillä on näkyy olevan täällä Suomen urheilun historia. Lasse Viren ja Martti Vainio. Katsopa Teemu, sinä on aidot Münchenin kultamitalit. Ja Martti Vainiolla tietenkään mitään mitaleja olekaan. Kyllä ovat elävän näköisiä. Tuomitsä hikiaisen. Kyllä kelpaa olla suomalainen. Mennäänpä eteenpäin. Katso nyt Teemu, täällä on näitä poppareita. Tässä on tää Lennoni, Joni ja Joko Jono. Näitä me kuunneltiin silloin sun iässä. No Lontoossa muuten vahanukkeena nää ihan samat. Hämmöllä on parta. Joo, mutta ne on täällä paljon parempia, paljon elävämmän näköisiä. Hei, mennään kuule tuota Teemu. No niin, ja seuraavana täällä pitäisi olla kuule tuota kulttuurikohtaaminen. Mitähän se tarkoittaa? Tässä nyt on Elvis Presley näkyy olevan ainakin ja... Tämä toinen on Jyrki Hämäläinen. En tiedä. Mennäänpä eteenpäin. Ei tätä ymmärrä. Kierros alkaakin olemaan sitten lopuillaan, Teemu. Meillä on tässä vielä viimeiset. Mustanaamio ja Tartsan. Jotta eiköhän lähetä tästä sitten kotiin päin. Nasia! Kyllä täytyy sanoa, että Tartsan tuossa lopussa oli piste i päälle. Aivan aito Johnny Weissmuller. Mitäs piditte? Kerta kaikkiaan. Kyllä kannatti käydä. Aivan erinomaista. Meillä on lasten eläinpuisto tuossa aivan 200 metrin päässä. Niinkö? Teemu, mehän elimme siellä vielä piipahtaa.